Mä oon Minna, 29-vuotias ja pienen ekaluokkalaisen ylpeä yksinhuoltaja. Mä oon siis mukana joukkovoimassa sen takia, että mun mielestä oikeus ihmisarvoiseen elämään kuuluu kaikille, piste. Mua on nyppinyt tää järjestelmään jotenkin pesiytynyt ajattelu, että ihminen olisi pelkästään kuluerä. Ja mun jakeluun ei niinku kerta kaikkiaan mene se, että olisi jotenkin muka pakko leikata just niiltä, ketkä valmiiksi sinnittelee jo äärirajoilla. Jotenkin mua ihmetyttää se, että miten sitten muka samaan aikaan on varaa esimerkiksi alentaa yhteisöverotusta ja antaa rahojen valua veroparatiiseihin ja asuntoyhtiöille ja perintäfirmoille. Et miten niin muka ei ole varaa huolehtia ihmisten perustoimeentulosta ja palveluista. Paskat, sanon minä, että kyllä se on ihan arvovalinta. Että tällä ihmisenä tulee välillä semmoinen olo, että päättäjien näkökulmasta me ollaan niin kuin pelkkiä numeroita paperilla, mitä voi siirrellä ees ja taas. Hei haloo, että niiden numeroiden takana on niin kuin ihan oikeasti ihmisiä. Millaisia resursseja vanhemmilla on olla niin kuin hyviä vanhempia ja antaa oikeasti kunnollinen henkinen pääoma myöskin, jos lapsiperheköyhyys kasvaa jatkuvasti ja monien vanhempien niin kuin kaikki voimat menee siihen, että keskitytään siihen, että saataisiin niin kuin ruokaa pöytään koko kuukaudeksi. Samaan aikaan leikataan niin kuin päivähoitopalveluista ja maksuja korotetaan ja koulutuksesta leikataan. Tuntuu jotenkin tosi kierrolta ja nurinkuriselta, että hallitus jeesustelee, että meillä ei ole niin kuin varaa jättää valtionvelkaa meidän lapsille, mutta kuin suuri on sitten se vahinko, mitä tämä hallitus niillä valinnoillansa tekee oikeasti niiden lasten ja nuorten elämälle. No, kyllä sitä joutuu koko ajan miettimään tarkemmin esimerkiksi sitä, että mitä sieltä kaupasta oikeasti voi ostaa. Ja varsinkin kun pientä lasta vielä kasvattaa ja ei sitä ruokaa voi niin kuin loputtomia hakea vain jostain leipäjonosta. Meillä on tällä hetkellä hallitus, joka on niin kuin arvoiltaan ihan selkeästi läpimätä, mutta mä uskon, että tässä maassa on vielä paljon sellaisia ihmisiä, joilla on sitä sydäntä jäljellä ja jotka on samaa mieltä siitä, että niin kuin perustoimeentulo ja oikeus ihmisarvoiseen elämään kuuluu ihan kaikille. Ja nyt jos koskaan mun mielestä kannattaa pitää ääntä. Ja mä itse osallistun mielenosoituksiin myös sen takia, että se on ollut mulle semmoinen niin kuin tapa jotenkin ottaa se niin kuin oma arvo ja oman arvon tuntoni takaisin, että mä voin olla joukossa mukana tekemässä yhdessä jotakin sellaista, minkä mä koen tärkeäksi. Suosittelen sitä kyllä lämpimästi muillekin.